Moro! Mä oon Terje Sammanlahti ja tässä tulee muutama tapa auttaa Ukrainaa, joka on valitettavasti edelleen tyranni Putinin ja kätyreittensä hyökkäyksen kohteena. Ensimmäinen ja aivan paras tapa auttaa on lahjoittaa rahaa Ukrainan sotaponnistuksiin ja se onnistuu täältä Ukrainan kansallispankin kautta. Nämä kaikki tiedot löytyy tuosta alta kuvauksesta tai sitten voitte käydä hakemassa ne täältä esimerkiksi Ukrainan hallinnon Twitter-tililtä. Siinä on muutama helppo ja yksinkertainen tapa lahjoittaa rahaa esimerkiksi korttimaksulla. Samoin jos olet kryptopuolella aktiivinen, niin Bitcoinia, Ethereumia, Dottia pystyy ja muitakin kryptovaluuttoja tulee varmasti myöhemmin lahjoitettavaksi, mutta nämäkin tiedot löytyy tuosta alta tai sitten täältä Twitterin puolelta. Mä itse lahjoitin 2000 euroa ja lahjoitan lisää todennäköisesti tässä myöhemmin, kunhan affärit saadaan jonkinlaiseen iskuun. No sitten toinen metodi auttaa niin on osallistua tämmöiseen vastakyberhyökkäykseen ja levittää oikeaa tietoa Venäjän kansalaisille siitä, mitä Ukrainassa tapahtuu, koska Putinin regiimi on pakottanut koko kansan uutispimentoon ja moni saa tietonsa Venäjällä ainoastaan hallinnon virallisista lähteistä, jotka siis syöttää Putinin valheellista propagandaa, niin tämäkin linkki löytyy tuosta alhaalta, mutta voit käydä antamassa venäjäksi esimerkiksi ravintola-arvosteluita Googlen kautta ja sen kautta selventää, että mitä Ukrainassa tapahtuu. Annat 5 tähden arvostelun ja kopioit täältä esimerkiksi tämän venäjänkielisen rimpsun. Sitten yksi erittäin tärkeä tapa auttaa on osoittaa Putinille, että hän ei voi kiusata ja öykkäröidä koko maailmaa taipumaan omaan tahtonsa. Ja yksi tavoite, jota Putin ajaa tällä öykkäröinnillä, on se, ettei itäiset Euroopan maat liittyisi läntiseen puolustusliitto NATOon. Ja on tietysti aika vihdoin ja viimein näyttää maailmalle, että Suomi on oikeasti osa läntistä arvoyhteisöä, eikä me taivuta Putinin öykkäröinnin alla ja kannattaa käydä välittömästi allekirjoittamassa tämä kansalaisaloite, jotta se saadaan eduskunnan käsittelyyn mahdollisimman pian. Ja tämä kannattaa siis tehdä heti. Älä tee tätä vasta illalla, vaan tee aivan saman tien. Ja yksi tapa sitten, mitä itse olen tässä ollut organisoimassa, niin mun reserviläistuttu ilmoitti, että hänen työkavereita on lähdössä Ukrainaan puolustaa maataan Putinin tyrannilta ja siinä samalla tietysti puolustaa koko Eurooppaa ja maailmaa tältä samalta uhalta. Ja herrasväki pyysi varusteita mukaan, joten varusteita on nyt kerätty ja tänään lähtee ensimmäinen kuorma ja sitten huomenna aamulla lähtee ensimmäinen kuorma, eli keskiviikkona ja perjantaina lähtee seuraava kuorma. Ja kaikki taistelukelpoinen varuste kelpaa mukaan lähetettäväksi. Mä itse laitan esimerkiksi tämmöisiä taisteluvöitä ja asekoteloita ja maastopukuja ja tämän tämmöistä. On tullut yönäkölaitetta, infrapunalaitetta, paareja, kuivamuonaa, taisteluliivejä, luotiliivejä, kaiken näköistä naamioverkkoja, pitäisi tulla moottorisahoja, et tiesi mitä, siis kaikkea mitä tarvitaan sotimisessa, linnoitustöissä, taistelemisessa. Kaikki semmoinen kama kelpaa. Erikseen ei tarvitse lähteä kaupasta hakemaan, lahjoittakaa mieluummin suoraan sinne Ukrainan tilille, mutta jos esimerkiksi löytyy luotisuojia, kypäriä, leittejä ja muita tämmöisiä, niin niistä on aivan erityisen iso pula tällä hetkellä. Jos te haluatte osallistua tähän meidän keräykseen, niin lähettäkää tuonne sammanlahti.tere@gmail.com sähköpostiosoitteeseen tiedustelu ja mä sitten ilmoitan teille, että miten nämä toimitukset tapahtuu ja organisoituu. Meillekin kamaa on tulossa aina Turusta, Oulusta, Tampereelta, Kuopiosta ja ympäri Suomeen. On myös muita keräyspaikkoja, kunhan apu menee siihen suuntaan. Mulla on ihan herttisen yhden tekevää, että tuleeko ne kamat tänne vai mitä kautta ne sinne menee, kunhan Ukrainaa autetaan nyt kaikin mahdollisin keinoin. Meillä on tullut hienoja lahjoituksia esimerkiksi yrityksiltä, ja en malta olla nyt mainitsematta AK 2.0, juttua, jos tarvitta vanhaan sotaratsuun päivitystä, niin käykää katsomassa
tämä valiumanufacturing.fi ja myös Intti-kauppa plus ykkönen on lahjoittanut ensiaputarvikkeita. Unohin äsken mainita ensiaputarvikkeet, niitä tarvitaan myös tietysti mahdollisimman paljon. Eli nyt haetaan nimenomaan ylijäämää. Jos on kaapissa vanhaa airsoft-kamaa, vanhaa reserviläiskamaa, kaikkea muuta taistelukelpoista settiä, niin se on tärkeää. On monta muutakin yritystä on, mutta osa ymmärrettävistä syistä ei halua tässä itseään mainittavan, mutta kaikki apu otetaan vastaan ja kaikki toimitetaan perille tavalla tai toisella. Tässä on 4 erittäin mainiota tapaa, varmasti monta muutakin tapaa auttaa on, mutta me mennään nyt ainakin näillä ja tämän pidemmittä puheitta, ei muuta kuin Slava Ukraini, palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.